Moi ja toivottavasti tässä videossa nyt kuuluu, tässä videossa kuuluu nyt paljon paremmin nuo äänet, koska mä katsoin äsken mun ensiesitystä ja se ei mennyt kauhean hyvin. Siellä oli vain miinuskatsoja, mutta nyt mä laitan tämänkin sitten ensiesitykseen ja itse sitten sinne paikan päälle juttelemaan teille, että joo. Ja nyt mä sain maailman mahtavimman idean, että mä pidän täällä nyt miitin. Koska puulimiitti, sitten se yksi miitti, jota mä en muista, niin mä en tehnyt niitä. Joten nyt mä aion korvata teille, jotka pelaa tällä hetkellä SSO:ta tai jotain vastaavaa. Mä voin järjestää. Herra, tuolla menee paljon porukkaa. Niin oikeesti olisi niin kiva, jos niinku noin paljon otkaas. Et niinku noin paljon porukkaa olis niinku esimerkiksi jossain laumaropessa, sellaisessa villalla. Sori nyt vaan, mutta mä en kuule mitään. Onks mulla jotenkin? Joo, mulla on kaikki. Koska niinku minähän en kuule, koska minustahan on tullut kuuromikaan. Mä laitan sinne mun. Laitan mun molemmille kanaville, että mitä häpeättää yksi? Kuulan sulle. Tolle. Onko mun pitää ottaa mun heppaa lähemmäs? Okay. Hyvä.
from where you are. Our dreams are not that far. We'll be neighbors in heaven. With bedroom elevators, go on double dates and a dinner in Paris. We watch a supernova by the coast of Barcelona. We'll be neighbors in the, we'll be neighbors in the, we'll be neighbors in the Hamptons. We'll be neighbors in the Hamptons. No niin, nyt mä pakotan nää kaikki tulemaan tänne. Ei työllisä. Ihan oikeesti. On nyt vähän häiritsee tämä sänkyhytte. Live longer, will take you time. So don't lose my minutes, they're only mine. No nyt se ei oo niin häiritsevä. I got no moments to waste. Blue elephants, vanilla peach. Your life is based on make-believes. No niin, nyt mä saan ainakin yhden tänne mun miippiin. Siis kattokaa miten likainen. Näettekö mä sitä niinku tässä? Ihan hirveä likainen. Tai siis. Ei sieltä tulee. Ja niin, laitetaan silleen, että moi. Otellaan porukkaa nyt, että... Ajatellaan nyt, että tää tulisi porukkaa. Ja siis oikeesti nämä mun tanssilinkit on upeita. X. Kiva se Janna laittaa niitä. Upeita sitä, kun sit ei konservaatiosta siinä vedään täällä. Okotaan nyt niinku molemmat tanssilinkit. Joko... Feel it coming, feel the rhythm pumping in my veins. I hear it calling, I hear a melody from miles away. Kui mä mistä tollaset konfekti? Ai tuolta. Mä en edes tajunnut, että tuolta saa tollasia. Eiku hyvä. Eihän järjestetty. Mulla on hienoa. Eikö tää ole sitä
help us to laugh and forget it. Life's just too short to stay blue. I start to get it. I'm toast, the stars come a little closer. Stardust on our fingers. Time's a song and we're composers. We'll be neighbors in Hamptons. With bedroom elevators. Go on double dates and have dinner in Paris. We watch a supernova by the coast of Barcelona. Oh, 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 oh. We'll be neighbors in the, we'll be neighbors in the Hamptons. We'll be neighbors in the Hamptons. You say it's optimistic. I say we're on it. Okei, voi A change for good can be quick if you just want it. Just wait, you can make the trees go faster. Keep up the patience. Time's a song and we're composers. Yeah, yeah. We'll be neighbors in Hamptons. With bedroom elevators. Go on double dates and have dinner in Paris. We watch a supernova by the coast of Barcelona. Oh, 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 oh. We'll be neighbors in We'll be neighbors in the Hamptons. We'll be neighbors in the Hamptons. Nähdäänkö näitä palvitseja? Look close from where you are. Paljon ne maksaa? Ai noin vähän. Joo, just. Our dreams are not that far. We'll be neighbors in Hamptons. With bedroom elevators. Go on double dates and dinner in Paris. We watch a supernova by the coast of Barcelona. We'll be neighbors in the Hamptons. We'll be neighbors in the Hamptons. Kiva. Ja, tehtäis. Okei, nyt mä näytän miltä te näytätte. Niin, että te näytätte nyt tältä. Tai silleen. And you're gonna feel it. We got a love song. Come on and sing it. Turn up the music like you really mean it. 'Cause it's our time to shine. It's our time to shine. It's our time to shine. Kyllä? Se meinaa huikua.
so come and have some fun. Come and ride with us, come and ride with us. Come and ride with us, better together, so come and ride with us. If you wanna play, if you wanna play, we can play the game and everybody gets the first place. If you wanna play, if you wanna play, we can break the rules so everybody wins the whole race. Every time they No se musiikki varmaan loppui nyt silloin, kun mä lähdin tosta silleen kunnolla. Että se varmaan sitten jotenkin menee uusiksi tai jotain vastaavaa. Joo! Niinku, mulla on finni täällä. Niinku siis, mä en usko, että se on finni. Koska niinku, se tuli eilen, kun mä raavasin niinku tästä harkoissa. Niinku oikeesti se on niin inhottavaa. Mulla on muuten pitkästä aikaa korvakorut, mutta ne sit pitää ottaa kisoihin pois. Tällaiset rustit. Niinku oikeesti mä ootan innolla sitä, että mä pääsen mulle salin kuningatar. Mikä tää maksuton ulkaisumuutoskupki? Kamo siis, mä haluisin tollasen niin paljon. Moi! Moi. Mitä ajalla menee? Onks tää millä levelillä? Mä muistan itse, kun mä olin 6. levelillä. Lili keltainen. Puu. Eiku, puu on tui. Eiku, häh? Mutta mulla on nyt sellainen olo, että mä alan erittäin sigmaksi. Mä oon nyt vetämään sigmaa. Jotain juttua. Kattakaas, kun mä oon niin sigma. Mo? Tyyppiä tuli! Tää on toi. Onko näistä tulee nyt mun jokakertaiset ensiesityslasit? Olisiko se joku? Mitä ihmettä? Kattokas mä saan porukkaa tänne tyypit. Come on, okei, joku... Nyt pitää oikeesti ihan herra jumala miten kirkkaaksi mä kaikki tuli. Okei, elikkä tässä on niinku sinistä ja violetti, mut... Ei, kun tää on muuten... Ihan se mä laitan tuon ruumiin värin, mitä tässä on koneessa on. Se on ihan hirveä ruma siis. Siinä koko ajan kiertää ne samat sateenkaarkarit. Laitaas ne takas tuohon violettiin. Hello! Mitä äijä? Hello! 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 Okei, otetaan, että tänne tulee.
Mut oota. Nyt katsotaan, että... Se on siis katsotaan jos... Siis mä oon koko ajan kirjoittanut sen väärin. Siis mä oon kirjoittanut sen Equestrian Duska, mutta se on alaviiva Duska. Equestrian... Alaviiva Duska. Joo. Equestrian Duska. Minun oikeastaan mun ilmet on ihan ihmeitä. Okei, no niin. No, nää saa riittää nyt enää. Mennääkös? Joo. Marleena. Kiva kun niinku mun puhetaito on nykyään olematon. Vaikka toi nyt tuossa luki koko, niin sitten... Mulle tuli heti mieleen, että... Prii! Se ei hetis mikään... Kakesana! Mulla on niin jääkkävät nämä asiat. Mut ei! Okei, no niin, ja sitten... Sitten umpelaukkaa tänne! Haha. Kiva. Hippa sä jäit! Noniin, mitä Hana on hipo. Okei, no nyt lähdetään rasvattamaan, kun meillä hyväksyy ne kutsut. Noniin. Sitten tänne. Tulkaa tänne. Tänne.
tänne. Tulkaa tänne, saatte karkkia. No niin. No niin, Hana, no niin. Mä en oo ikinä tehnyt näitä. Ensimmäinen pelaaja, joka tuo 10 lippua maaliin voittaa. Okei, no niin. No niin, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ei herra jumala, musta tuntuu, että mä voin hävittää. 7, 8, 9, 10. Ja maaliin! Minä ensin maaliin! Ja voittaja on Nuska Emerald Gold. Ja mähän tiesin, että mä voitan. Tulkaa! Tulkaa! Nyt mennään kisaamaan. Käytös maalisessa 10 oppilaskäytöksellä. No niin, siitä mikäköhän tämäkin on. Vähän väärän paikkaan. No niin, tulkaa vaan. Ihaa. Oho. Ei herranjumala, mä jäin jumiin. No niin, tulkaa. Okei, lisää. No niin, mä voitan tän taas helposti. Yhtenä siis. Mä voitin kakkos. Olisin ihan kovasti. Ai jaa, se kyllä. Mäkinä. Tule.
Okei, musta tuntuu, että... No niin, kuuletteko te mun äänen nyt sitten paremmin? Vai huudanko mä täällä nyt, että täytyy huudata? No. Hemmetti, voidaan käydä menemään karkuun. Stella! Oi. Mehän Ponja saa lentää. Seppäs toinen saivaere. Sarpas Mä olisin ottanut sellaiset lasit, missä olisi taas sisällä kamera, että pystyisi kuvata. Eli katsokaa mun demonissa! Mai. Malle, sano persolle, ettei häiritse, että mä kuvaan. Ai käy. Meniks mä vahingossa vai? Juu, hei mä kuvaan sitä todellakin. Thanks bro. Noniin, se on nyt mun broidi. Niinku ihan oikeastaan. Miten täällä on näin kirkasta? Niinku ihan kun mä en ois ennen nähnyt kirkkaammin. Niinku oikeesti kattokaa nyt tämä väärierotus. Tästä. Ihan oikeesti herrivalla. Oi, mä oon 2 mun kaveria. Tai just tällä peliä. Kuks. Jaksarää. Oi ei! Heppa meni villiksi! Mä nyt se podcast esiin. Ei mun heppa meni villiksi! Ja nyt se tuli ja potkasi siinä hepaa. Okei, näin nyt. Niinku, tälläkin on parempi miitti kuin silloin. Mä olin tänään siellä korvaa lääkärin. Tällainen se tikkuhomma. Eiku on menoks. Niin, nyt on hepa menee pialla semmoinen, joten älkää tulko. No niin, nyt pialla semmoinen. Noniin. Miten pierut on hoidettu? No, Stella, heipäs niin turhaa sä siltä kyselet.
Oho. Minun hepa meni sinun hepan läpi. Tuolla on kiva hepo. Mikäköhän? Tarkastetaan. Okay. Noista näe minkä... Moi. Mitä ajan menee? Eiku oikees mä en malta ottaa sitä, että mä saan noin hemmetin intelit vai mitkä noin nyt onkaan. Laitetaan nyt tänne, koska jos ei pystykään käyttää yleistä. Musta tuntuu, että mulla on nyt vähän tylsä kuunnella. Niin musta tuntuu, että mä haluaisin mieluummin, että mulla olisi nää suorat hiukset nyt. Mut mitä? Aa. Äijältä lähti satula päältä. Eiku, häh? Alta. Mä haluaisin niinku ton, mut niinku sen... Mikä se nyt on? Mut sen... Kuitenkin sen mustavalkoisen... Mä voisin huijata, että mä yritän etsiä tähän jonkun kuvan. Mutta mä en huijaa, koska mä en osaa etsiä tää kuvaa. Oho. No. Nyt tuli tollanen. Se oli siis sitä... Mikäs? Ilvestytön maideita ei tuukaan. Koska mä en jaksa. Sitä sen takia mä tein tän. Mutta siis mä sain sen kilparadan melkein minuutin sen jälkeen, kun mä olin lopettanut kuvaamisen. Että mun olisi kannattanut jatkaa sitä kuvaamista. No miten kaikki on saanut jo näitä pinteitä, kun minä olen vasta tässä kohdassa, kun toi ei kasva toi puu. Voinko mä silittää mun hepoa? Jos mä saisin siitä siis 10. Ei. Onko mä käyn nopeaa hoitaa se, koska minä... No niin, sit se on suohon. Sieltä mä nopea hoitaa tämän ja sitten minä saan sen.
saa tonne mitään. Aika kaka. Todellakin me tehdään jotain. Kutsu ryhmään. Kutsu ryhmään. Ja tänne tyypit. Tulkaa nyt tänne. Tulkaa ikanat. Tulkaa ikanat nyt hei tyypit. Panakakarat. Ai saavutti. Tulisit jo Luna. No niin jee, sä tuut. Noniin. Herra Jumala. Mä oon ihan viimeinen. Mä en ole viimeinen, mä päätän, että mä en ole viimeinen. Kaupalla Scammer-koodia lähestytään. Tähän lähestyy ykkössija juuri tällä hetkellä, joka saattaa olla tämän uran sija. Koska tämä ponissa Naitorabi on aivan väsynyt. Mä jossain syystä unelmoin siitä, että silloin kun mä olin pienempi siis, niin unelmoin sellaisesta, että niinku tehdään esimerkiksi tietysti sen Buumi-kanavan, tai jotkut tietää Buumi-kanavan, jossa mä oon ykkönen. Mut siis kun siinähän se tyyppi kuvaa ne jotkut nyt mä käyn taas tällä. Mut kun se kuvaa, joskus se ainakin kuvasi sitä, se kuvasi niinku jotain vanhoja YouTubettajia, niin mulla on ollut aina videolle. Et niinku katsotaan tämän henkilön vanhoja videoita tai jotain sellaista. No missä ne nyt viippi? Yksi on ainakin tuolla, mutta toista en tiedä. Lähdetään katsomaan, että jääkö se tähän pellolle hääräämään? Jääkö se täällä? Mitä ne täällä nyt tekee? Jaa. Tulkaa niin mennään kisaamaan mooliin. Molly. Oikeastaan mä tällä hetkellä niin hauskalla päällä. Tulkaa jo sieltä. Että se noin hitaita voi olla. No, niin varmaan, mutta ei sille mitenkään pahalla, mutta ihan leikkimielisesti tästä nyt vaan sanoin. Miksi? 2 ryhmän jäsentä ovat liian kaukana. 2 ryhmän jäsentä ovat liian kaukana. Liian kaukana. Vai hemmähtää purhimaa pieleen. Herra Jumala, kun täällä on kirkasta. Tän sinistä.
Tulkaa muurlänkiin. Mä haluaisin sinänsä niinku ton hevosen, mikä tuolla on. Uima, meillä on matching heppa. Eiku onko? On meillä match heppa. Eiku on toi. Mut niin tää heppa, tämä on ihan sairaan nätti. Mä käyn muuten ostaa sun helikopteri. Siis jos on Star Rider, niin tuolta saa enää niitä juttuja. Olkaa nyt sieltä. Käy mulle täältä. Pelaaja ei pysty hyväksymään. Ei! Mä oon rikas. Mä oon rikas. Siis silloin mä olin aloittelija, niin silloin mä kysyin niinku tuolta chatista, että sori, missä on Moorland? Niinku silloin kun mä olin siinä Moorin tallin edessä. Koska mä sain jonkun tehtävän, että mene Moorlandiin ja siivoo kakkakikkaretta jotain tollasta. Mulla valitettiin sitä, että sä oot nyt Moorlandin tallin edessä. Niin mä olin silleen, hää? Eiks tää on Jorvik? Viimeinen kysyjä lähestyy kohti loppusuoraa. Ois saanut ystäväkutsun. Kuka? Alba. Ok. Käy muu. Tuleeko toikin nyt kysyä mut ystäväkutsun? Viimeinen kilpailija lähestyy jo loppuviivaa. Ja hän pääsee maaliin. Come on! Okei, ja mitäköhän nää nyt haluaa? Onko nää joku yhteiskuva, kun me ollaan niin mahtavan näköisiä? Okei, no tässä on mahtava kuusikko. Ok, no niin tehdään jotain muuta sitten. Okei, tähän nyt tänne tulee jotain ihmepoikkaa tai jotain. Mä en tiedä oikein, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ja jos mähän olen se, joka tässä pitää tätä NS-miittiä, niin munhan pitäisi olla tässä ihan keskellä, eiks niin? No, siis oikeesti mä oon niin hieno. Ok, no niin. Mennään pilosta siten. Alueita. Tulkaa. Täällä on pallo. Siellä puolissa täällä. Mä oon niin väri, että mä tiedän, että minne mennä. Mä oon ihan helvetin kova värityttö. Täällä. Jarimal, kuka sinä olet? Eikö sä löydä mua? Onko mut noin hankala löytää? Näin upeassa asustuksessa. Oikeesti niinku tälleen pääsee, että hyppi, niin yritän, että mä en ole. Et onko se niinku jossain tässä edelleen? Ai.
Ai ei oo tässä enää. Musta tuntuu, että mä vahingossa laitoin tuon ihme merkin tuonne. Musta tuntuu, että täällä vähän hämärtää jo tässä pelissä. Ei oo, mä nyt ihan sokea. Musta tuntuu, että mä oon vähän sokea. Mutta joo. Okei, no ei tässä on karkki. Hä? Synkkärikö siellä jotain poneimissa vai? Aha. Vega. Niin tekää jos olisi mekana. Tää on söpö. Ja Zoni. Eiks tällä niinku tuon pitäis? Joo, siis mä olin ihan silleen, että what? Circus! Circus Idris. Okei, nyt tehdään nopea näytös. No mä en tiedä, mut mä tykkään niinku olla yleensä tällä kameralla tai silleen. Niinku silloin kun mä olin kova Spirit-fani, niin silloinhan mä niinku liikin täällä niinku lakia, kun se oli siinä Spiritin kanssa siellä El Circo de Scrio siinä näytöksessä. Oho. Ja sit toisinaan sitten sitä Milagroa vai mikä olikaan. Oho, vähän. Wow! Mitä hienosti! No, patty, patty, patty! Meidän koko ajan jumii. Mikä sä sanoit? Mikä tehdä? Kuule, nyt mä hetken aikaa muistelen mun lapsuutta tässä, että sori nyt vaan. Että sori jos nyt niinku kestää. Mä haluan muistella mun hyvää lapsuutta tässä nyt. Ei hei, mä en pääse kylkkiään ja... Mikä Toi näyttää oikeesti lähinnä sopelta.
hevosen nimi? What? Perus. Mitä ihmettä? Sä mitä hevosta haluaa? No niin. Okei, no niin. Sori nyt vaan, mutta... Sori Luna, mutta... Oikeesti ihan sairaas kovat anteeksi, mutta mä en enää jaksa kuvata. Mä oon kuvannut niinku jo tunnin. Niin sori niinku... Mä en nyt yhtään jaksais enempää kuvata. Niinku oikeesti anteeksi ihan hirveästi, jos sä nyt katot tää ensiesitystä. Mutta mä en nyt vaan yksinkertaisesti jaksa. Mutta joo. Kiitos kun katsoit. Ja... Mun silmät nyt kiittää oikeesti. Ihmettä ja... Juu. Nyt mä otan tähän kuvan sitten. Ei viilata. Ja nyt kiitti kun katsoit tätä ensiesitystä nytten. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Huomenna, ylihuomenna, ei todellakaan. Tai sitten ensi viikolla. Bye!